Marjala Obama. Mä oon käsikirjoittanut ja ohjannut tämän lyhärin ja oon opiskelija täältä Stadin AOsta. Iluminata Rodriguez ja kysymän nimeni on Lumi. Olen lähihoitaja lasten ja nuorten. Tuli Dominikanisesta tasavallasta 15 vuotta sitten tänne Suomeen. Mä oon Haider Sallam, mä oon 18-vuotias. Mä opiskelin Stadin AOssa elokuvapuolta. Pienestä asti kiinnostunut tosi paljon elokuvamaailmasta ja varsinkin ohjaamisesta. Ja kun mä siis kirjoitin tämän käsikirjoituksen ja sain myös tilaisuuden ohjata sen, niin mä mielelläni sit ohjasin kanssa tätä. Tällä lyhärillä mä halusin tuoda esille isäsuhdeongelman, mutta vaan pojan näkökulmasta ja miten se vaikuttaa sen elämään. Tarina on fiktio ja tilanne on fiktio, mutta tässä on tosi paljon henkilökohtaisia asioita. Nykyisessä elämässä kyllä on aika paljon sellaisia tilanteita, vaikka minä ikinä en koettanut sitä vielä mun perheessäni, mutta olen nähnyt kyllä. Ja kokemuksia on, vaikka ei pienenä, mutta isona. Ei ole tapahtunut mulle henkilökohtaisesti, mutta mä voin samastua siihen. Meidän perheessä on, isä ei ole ollut siinä läsnä ja eikä semmoista isähahmoa. Niin kerran äidin kanssa puhuttiin illalla just näistä ongelmista, niin sit mä olin silleen, että tästä olisi kiva kirjoittaa jotain. Riittikö tämä lyhyt elokuva tästä aiheesta kertomiseen? Kyllä riitti. Lyhärissä kerrot selkeästi ja voimakkaasti just tästä isäsuhdeongelmasta, miten se näkyy nuoressa teinipojassa. Niin kyllä. Se on selkeä draama. Joo, kyllä. Se on hyvä. Mun mielestä kokemus oli hyvä ja olisipa kiva, jos olisi ollut vähän pitempää tarina. Niin, mun mielestä. Ja kyllä joo, mun mielestä joo. Kyllä. Katsovatko ihmiset lyhytelokuvia? No siis toivottavasti katsoo, koska niissä on kans saadaan... Menee mitään. Okei, ei mitään. Ei hätää. Sori, mä en tiedä mitä vastata. Kyllä ihmiset yleensä välittää ja näkee enemmän pitkiä elokuvia, mutta mun mielestä silleen kannattaa katsoa elokuvia, missä on riittävä taito, mihin on panostettu. Ja ne, jotka on tehnyt sitä, ne on taitavia, niin silloin kannattaa. Mä suosittelen, että kaikki ihmiset katsoo lyhyt elokuvia. Minua jännitti eikä paljon, koska en ikinä ollut kameran takana tai edessä. Sitten se oli se vaikea kohta. Haastavinta oli mun mielestä olla isossa porukassa ja keskittyä. Että kaikilla oli oma tehtävä. Kaikki oli niin kiireisiä, että ei voinut olla silleen, itse olla mitenkään keskipistet, että joku tulee auttaa koko ajan. Mä opin ohjaajana tämän projektin aikana täsmällisyydestä ja kuinka tärkeää on hyvä ryhmähenki. Opin tosi paljon, että syvestymään tähän rooliin, ohjaajan rooliin. Lopputulos oli oletuksia mukainen, että sain kerrottua sen, minkä halusin ja kaikki meni just tosi hyvin. Hyvä fiili jäi. Kiva, kun Marjala kutsui minut tähän. Oli hyvä kokemus, ihana. Kun tämä projekti on mun koulun oma projekti ja tälleen, niin mä oon vaan ylpeä meidän kouluoppilaista. Ja mulla on semmoinen fiilis, että tällä hetkellä kaikki meidän kouluoppilaat, kun ne pääsee täältä, ne tekee uskene koko elokuva-alaa. Kaikki tulee olemaan parempi ja paljon kovempi kuin mitä on nytten jossain muualla. No siis lyhyesti sanottuna, niin mä kuvailisin tämän lyhärin silleen, että niin kuin haava ja puukko. Kiitos. Jännä lause, mutta kyllä, niin kuin haava ja puukko. Sä et voi missaa tätä!